Miettii sitä, että jos sä katot sitä, Joo. mistä sä oot sitä elokuvaa tekemässä. Onko? Nyt toi Erkon valo on aika ykkäinen. Kuule Erkko, millä tapaa tää erilainen elokuva Mannerheimista? Tää tulee olemaan rakkauselokuva. Ihmissuhde-elokuva. Miksi teemaksi rakkaus? No, mun mielestä se tuntuu, että se nimenomaan on unohdettu marskielämästä täysin. Se on pelkkää pönötystä ja mitalleen jakoa. No, mulla on tullut ainakin yllätyksenä kaikki kirjeet, mitä hän on lähetellyt suuressa lemmentuskissansa ympäri Eurooppaa. Että hän on ollut lemmenkipeä ukonparka ja niin kuin mistään muusta ollut kyse. Musta tuntuu vaan, että me suomalaiset ei haluta sitä puolta kohdata, että kaikki muu kyllä käy, mutta ihan tämmönen normaali tunneelämä ei tunnu oikein istuvan siihen marskikuvaan. Että kyllähän Marski oli komea mies. Sota-arki. Mutta kyllä meille tulee sotakohtauksia, ei pidä siitä olla yhtään huolissaan. Life is like a mountain. Sometimes there's uphill, and sometimes there's downhill. The story of the Marshal of Finland. Musta mies Mannerheimina. Tässä kohussa on saatu nyt elää pari päivää. Suomen Marsalkka-elokuvan tuottaja Erkko Lyytinen. Hyvää huomenta. No huomenta. Mannerheimia näyttelee kenialainen mustaihoinen mies Telley Savalas Otieno. Ja heitän heti Facebook-kysymyksen, joka on tullut meidän Aamu-TV:n sivuille. Eli millä kemikaaleilla ollaan saatu näin absurdi ajatus ylipäänsä aikaiseksi? Kyllä tässä niin kuin työryhmässä on mun mielestä kaikilla ollut aivoissa ihan normaalit välittäjäaineet, että ei tässä sinänsä mitään ylimääräisiä kemikaaleja ole tarvittu. Mun mielestä yleensäkin on tuntunut siltä, että tämä kohu nyt tämän ympärillä on niin kuin jossakin tavoin niin kuin tullut mulle niin kuin sillä yllätyksenä, että tässä kuitenkin tehdään elokuvaa ja me ollaan siinä elokuvassa tietyssä vaiheessa ja mä oon ihan varma, että Suomen kansa on todella tyytyväinen tähän lopputulokseen, kun se saadaan valmiiksi. No, pari ihan teknistä kysymystä. Miksi elokuva kuvattiin Keniassa ja miksi kielenä on englanti ja swahili? Meillä on tänään kello 10 tiedotustilaisuus ja me tehdään siitä live-striimaus. Eli kaikki nämä kysymykset saa loppujen lopuksi vastauksensa tänään kello 10. Että tässä on muutama tunti vielä aikaa meidän vähän reenata ja hioa presentaatiota. Että varmasti siellä sitten kaikki nämä jännittävät kysymykset saavat kyllä vastauksensa. No ehkä tässä se perusongelma taitaa olla se, että Suomessa on aika vähän tabuja ja yksi on Mannerheim, josta moni ihminen haluaa pitää vakiintuneen käsityksen. Miksi juuri se pitää haastaa? No itse asiassa mulle on tullut tässä niin kuin kirjoittelussa, mä en ole hirveästi seurannut tätä, mutta siis mulle on tullut suurena yllätyksenä erityisesti tämä keskusteluryhmien kirjoitus netissä. Et itse asiassa siellä ihmiset on erittäin valmiita tähän. He on odottaneet jotain uutta tulkintaa. He on odottaneet jotain toista tuoretta tähän aikaan sopivaa tulkintaa. Et mä en ole kokenut oikeastaan ollenkaan semmoista ylilyöntejä, aggressiota, sellaista niin kuin pahaa verta, joitakin hyvin harvoja poikkeuksia lukuun ottamatta. Että itse asiassa musta tuntuu, että tämän projektin suurin saavutus tähän mennessä on ollut se, että Suomen kansa on halukas tulkitsemaan näitä omia myyttejään uudella tavalla. Mutta tuossa jo sanoit niin, että tuli pikkaisen kuitenkin yllätyksenä tämä kohu, vaikka oli esimerkiksi Katarina Lilkvistin Uralin perhonen, jossa Mannerheimin seksuaalisuutta käsiteltiin ja siitä tuli myös kohu. Kyllähän teidän piti arvata, millainen vastaanotto tästä tulee. No itse asiassa Katarina Lilkvistin teoshan oli myös hyvin provokatiivinen. Sehän lähti tällaisesta poliittisesta taustasta ja kansalaissodan traumasta. Ja itse asiassa siitä elokuvasta olla jo 15 vuotta. Silloin Suomi oli todella toisenlainen. Nyt jos ruvetaan katsoa, miten Suomi on kehittynyt 15 vuodessa, niin mehän ollaan tietyllä tapaa aivan toinen kansa. Ja itse asiassa maailmakin on muuttunut valtavasti. Kuka olisi 15 vuotta sitten ajatellut, että sulla on pöydällä tällainen tablettitietokone ja me räplätään täällä kännykkää ja katsellaan kuvia pienestä ruudusta, että maailma on täysin toinen. Mun mielestä sen huomaa tässä kohussa myös. Toisaalta edelleen arvostetaan keihäheittoja ja toivotaan esimerkiksi mitalia. On jotain perusasioita. Niin. Nyt on ollut otsikoita, että rienaamista, veteraanit järkyttyivät, adressi Mannerheimin muistoa ei saa häpäistä, uhataan mielenosoitusta ensi iltana. Tuliko näin mittava reaktio puun takaa?
ei oikeastaan siis niin kuin nyt kun ajattelee, niin ei mulla ollut koskaan semmoista ajatusta, että tämä loppujen lopuksi kun tämä elokuva nähdään, niin että se herättäisi tämmöistä niin kuin suurta niin kuin, miten se sanoisi, kuohuntaa ja nimenomaan tästä negatiivista niin kuin vellontaa. Musta tuntuu, että kun me saadaan tämä elokuva valmiiksi ja kun me pystytään tämän pienen nytten kohun jälkeen keskittyä siihen elokuvan valmiiksi saattamiseen, niin tämä elokuva itsessänsä luo hyvin kunnioittavan kuvan tästä kohteestaan. Ja itse asiassa kaikista tärkein asia on se, että me pystyttäisiin katsomaan Mannerheimia ihmisenä niin, että hän oli myös inhimillinen, hän tunsi, koki ja näki. Ja sitä kautta me pystyttäisiin kertomaan itse asiassa uutta tapaa, miten suhtautua sankareihin ja sankarimyytteihin. No miksi sitten sellaiset nimet kuin Jörn Donner ja Markus Selin ovat tuominneet tämän? Donner sanoi, että en ikinä lähtisi tällaiseen hankkeeseen, ja Markus Selin, olen pahoillani niiden puolesta, jotka ovat pahoillaan, hän sanoi. Niin. Se varmasti Elokuva-alan ihmisiä molemmat. Niin, se varmasti johtuu itse asiassa esimerkiksi Donnerin, mä kunnioitan Donneria erittäin paljon. Hänen elokuvallisesta ansionsa on hyvin poikkeuksellisen upeat suomalaisen elokuvahistoriassa. Hän on myös tehnyt itse hyvin provokatiivisia elokuvia aikanaan. Täytyy myös muistaa, että kukaan muu kuin meidän tiimin jäsenet ei ole nähnyt tätä elokuvan rafkattia. Ja mä oon aivan varma, että kun tämä elokuva saa vihdoin ensi-iltansa, niin myöskin kovin moni muu pystyy muuttamaan vielä kantaansa tämän elokuvaa kohtaan. Nyt todella että varmasti tätä odotetaan, koska jos se tosiaan luo tuollaisen käänteen, niin täytyy sanoa, että se on melkoinen temppu. Eilen kerroit itse STT:lle, että elokuvan tuotantotiimiä on uhattu. Etkä ymmärrä Homma-foorumien vihareaktioita. No Twitterissä tuli kysymys. Homma-foorum kysyy, että miksi uhkailuväitteet, kun niitä ei selvästikään Hommalla ole. Mitä sanot tähän? Joo, se oli kyllä todella hieman epätarkka lausunto. Puhuin Homma-foorumeista. Nimittäin todellakin vasta sen lausunnon jälkeen pystyin tarkistamaan nämä vihaviestit, ja itse asiassa Homma-foorumilla ei ollut yhtään. Siellä oli toiminut erittäin tarkasti moderaatio, mutta muilla tietysti näillä keskustelufoorumeilla näitä oli, ja tämän nopean uutisoinnin jälkeen myös siellä moderaattorit aktivoituu, ja se oli upea huomata, että itse asiassa ne on poistunut nyt kaikilta keskustelupalstoilta. Ja vielä haluan siis todella korostaa sitä, että itse asiassa tämä on ollut todella niin kuin upeata huomata, että me suomalaiset halutaan eka nähdä. Me halutaan eka tehdä niin kuin oma analyysi, ja me ei lähetä siihen kohkaamiseen mukaan. Että mun mielestä se on ollut hieno huomata, että tämä on meidän kansakunnan yksi vahvuus. Että me halutaan itse nähdä, muodostaa kanta ja sen jälkeen sanoa se ääneen. Ihmiset tunnetusti puhuvat veronmaksajien rahoista, ja täällä Facebookissa on esitetty muun muassa tällainen kysymys, että onko julkisista varoista pakko tuottaa tällaista? Minkälainen budjetti? Kuinka paljon tässä nyt menee veronmaksajien rahoja? Tässähän on ollut hyvin mun mielestä kohtuullinen budjetti. Me tehdään nämä kaikki tarkentavat seikat tästä projektista tänään hyvin selväksi kello 10 jälkeen. Mä en lähde sitä nyt vielä kommentoimaan tätä budjettia tarkalleen, mutta mun mielestä siis mä oon ihan varma, että kaikki kun kuulee tämän teoksen ja tämän koko prosessin yksityiskohdat, ymmärtää, että tämä on hyvin kustannustehokkaasti tehty hanke, ja tämä on myöskin hyvin monipuolinen hanke. Tämähän ei ole pelkästään elokuva, vaan tämä on paljon muuta. No millaisen kuvan tämä antaa Ylestä? Niin, musta tuntuu, että voiko tästä tulla uusi lautakasa? En usko, että tässä on oikeastaan mitään samoja piirteitä. Mulle on ollut tärkeää se, että meidän oma työryhmä on saanut tehdä tämän työn rauhassa, ja nyt on tullut tänään se aika, että me pystytään tämä asia julkistamaan. Et tietysti tähän mennessä on ollut hankalaa se, että me ei olla voitu kertoa kaikkia asioita, koska me ei olla valmiita siihen. Me ei olla saatu tämän prosessia siihen malliin, että me pystytään sanomaan, mitä on tapahtunut. Ja sitten tiedotusvälineet puhuvat pivittämisestä ja salailusta. Niin, se on hankala tilanne, koska kyllä meillä täytyy olla se mahdollisuus, että me kerromme sitten sen tiedon, kun olemme sen kanssa varmoja, että näin tapahtuu. Että vaikka tämä elokuva, niin kyllähän se on hankala kertoa, että elokuva on sellainen ja tällainen, jos sitä elokuvaa ei ole tehty. Et mun mielestä siihen ei kannata lähteä. Mun mielestä kannattaa olla eka itse vakuuttunut siitä, että elokuva valmistuu, ja sen jälkeen tulla sen kanssa julkisuuteen ja kertoa, millainen elokuva siitä tulee. No mitä elokuva sitten parhaimmillaan katsojille antaa? Mä toivon, että se antaa uuden näkökulman suomalaisen sankarimyyttiin. Mä toivon, että se pystyy kertomaan meille suomalaisille ihmisestä nimeltä Gustav Mannerheim. Että jos me pystytään katsomaan tätä
esittävää näyttelijää siinä elokuvassa ja kysymään, voisiko Mannerheim olla tuollainen, voisiko hän olla tuollainen ihminen kuin tuossa elokuvassa tämä meille kerrotaan. Jos me pystytään tämä kysymys herättämään katsojalle, jos me pystytään kertomaan jotain näistä syistä, miksi Mannerheimista muodostui sellainen ihminen kuin hänestä muodostui, niin mä oon kyllä hirveän onnellinen ja tyytyväinen tähän lopputulokseen. Ja nyt ilmeisesti puhut niin sanotusta sisäisistä ominaisuuksista, luonteesta ja tällaista, et tästä ihonväristä. Joo, siis itse asiassa tämä ihonväri, mä en koko prosessin aikana oikeastaan kauheasti kiinnittänyt siihen huomiota. Onko tämä muuten tämä elokuva kannanotto suvaitsevaisuuden puolesta? No mun mielestä siis suomalaiset on ollut valtavan suvaitsevaisia jo pitkän aikaa. Ei se oikeastaan ole mikään asia. Mehän ollaan kansakuntana aivan niin kuin tullut tässä ihan selväksi, että me ollaan yllättävän jopa liberaali kansakunta. Ei siis meillä ole mitään ongelmia suvaitsevaisuuden suhteen. En minä ainakaan sellaista huomannut. Mehän ollaan siis niin kuin todella edistetty siinä asiassa. Eli olet sinut tämän kanssa, eli tässä ei ole, itse et ole huolissasi, että nyt mahdollisesti tulee jotain voimakkaampia vihareaktioita vielä? No, musta edelleen tuntuu, että eiköhän ne ollut tässä ne vihareaktiot. Musta tuntuu, että ihmiset odottaa sitä elokuvaa, millainen se on, ja sitten he muodostavat siitä kantansa. Että mä oon huomannut Suomessa kyllä semmoista todella viileää tai harkitsevaisuutta, ja se on ollut kyllä hirveä positiivinen voima myös mulle. Elokuva nähdään siis 28. päivä syyskuuta Rakkautta ja anarkiaa -festivaaleilla. No sitä jäädään nyt sitten jännittämään. Joo, niin minäkin. Todella paljon. Kiitos kun tulit tänne haastateltavaksi. Joo, kiitos.